passiivi. Verbityyppi 1. Passiivin muodostaminen. Passiivin presens muodostetaan minä-vartalosta, johon lisätään passiivin tunnus. Taan tai tään. Esimerkki. Kysyä. Minä kysyn. Kysytään. Katsomme muutaman verbin, joissa ei ole KPT-vaihtelua. Seisoa, istua, puhua, tanssia. Ensin teemme minä-muodon. Minä seison, minä istun, minä puhun, minä tanssin. Otamme n:n pois. Seiso, istu, puhu, tanssi. Tämä on vartalo. Lisäämme passiivin tunnuksen taan. Seisotaan, istutaan, puhutaan, tanssitaan. Katsotaan sitten verbit, joissa tapahtuu KPT-vaihtelu. Esimerkiksi nukkua. Minä nukun, nukutaan. Otetaan verbi lähteä. Minä-muoto on minä lähden. Muista KPT-vaihtelut. T muuttuu D:ksi. Sen jälkeen otamme N pois. Saamme vartalon lähde. Ja lisäämme passiivin tunnuksen tään. Ja tulee lähdetään. Katsotaan lisää. Lukea, kertoa, hakea, oppia. Teemme minä-muodon. Minä luen, minä kerron, minä haen, minä opin. Otamme n:n pois ja lisäämme passiivin tunnuksen. Luetaan, kerrotaan, haetaan, opitaan. Verbityyppiin 1 kuuluu paljon verbejä, joiden lopussa on 2 aata tai 2 äätä. Laulaa, nauraa, säästää, ostaa. Teemme minä-muodon. Minä laulan, minä nauran, minä säästän, minä ostan. Otamme n:n pois. Jos minä-vartalon viimeinen kirjain on a tai ää, siitä tulee e. Laule, naure, säästä, osta. Tähän lisäämme passiivin tunnuksen. Lauletaan, nauretaan, säästetään, ostetaan. Katsotaan nyt verbit, joissa on KPT-vaihtelut. Kirjoittaa, antaa, pitää, piirtää. Tehdään minä-muoto. Minä kirjoitan, annan, pidän, piirrän. Huomaa KTP-vaihtelut. Otetaan n pois. Viimeinen a tai ä muuttuu e:ksi. Lisätään taan tai tään. Kirjoitetaan, annetaan, pidetään, piirretään. Nyt harjoitellaan. Tee verbin perusmuodosta passiivimuoto. Ymmärtää, tietää, vaihtaa, kääntyä, pukea, sanoa. Voit pysäyttää videon ja kirjoittaa rauhassa. 10 sekunnin päästä näet oikeat vastaukset.
minä-muoto. Ymmärrän, tiedän, vaihdan, käännyn, puen, sanon. Passiivimuoto. Ymmärretään, tiedetään, vaihdetaan, käännytään, puetaan, sanotaan. Tässä viimeiset A ja Ä muuttuvat E:ksi. Muista KPT. Harjoitellaan vielä vähän. Kuuntele ja lue lause. Sama verbi tulee toiseen lauseeseen. Tee verbin passiivimuoto. Kirjoita lause. 10 sekunnin tauon jälkeen näet oikean vastauksen. Voit pysäyttää videon, jos haluat miettiä. Käyttää. Me käytämme tietokoneita koulussa. Koulussa käytetään tietokoneita. Koulussa käytetään tietokoneita. Järjestää. He järjestävät juhlat. Juhlat järjestetään. Juhlat järjestetään. Juhlia. Suomalaiset juhlivat juhannusta. Juhannusta juhlitaan kesäkuussa. Juhannusta juhlitaan kesäkuussa. Maksaa. Sinä maksat kortilla. Ostokset maksetaan kassalla. Ostokset maksetaan kassalla. Etsiä. Minä etsin työpaikkaa. Työpaikkoja etsitään netistä. Työpaikkoja etsitään netistä. No niin, toivottavasti se meni hyvin. Katso lisää tietoa passiivista seuraavista videoista. Liity kanavan jäseneksi ja saat enemmän opiskelumateriaalia. Käy myös yhteisövälilehdessä ja katso kuvasanakirjaa. Opiskelun iloa!